Tiedätkö mitä? Mä en halua tehdä tätä. En mäkään. Mut tehdään se. No ei, pakko kai se on. Mitä me tehdään? Kuollaan. Kuollaan. Meidän perseet raiskataan. Millä se raiskataan tänään? No, katsotaan. Tämmösillä. Tätä on odotettu. Mä oon ottanut kauan kanssa. Onko pakko? On. Mä muutoin ohdin ne käsineet. Unohitko? Ei se haittaa. Nyt sit vedetään paljalla. Tää vittu mitä kumipukui tarvii. Se. Eli avaamaton pussi. Oli. Pakuin haunted jotain. Haunted ghost pepper. Ei. Real peppers, real heat. Ja freaking hot. Sitten sääntönä. Kun suo on tyhjä, 5 minuuttia. 5 minuuttia. Mihinköhän tämä saisi asennettu, että se näkyisi. No, sitten on helpotusta. Nössölle sitten helpotusta. Vittu, nämä on muuten isoja. No. Herran Jumala, nämä on muuten isoja. Vaipa se tosta näkyy. Kato. Ei pysty. Se on pakko. Kyis. Eli jos jotain, eli jotain tosta noin, niin tässä on tavarin kitaran plektra. Lähet sä voimaan vain yhtä aikaa? Yhtä aikaa? Sieltä valkkaa parhaan päältä. Mä vaan otan sen minkä otan. Ota sä sen minkä otan. No tää on hyvän näköinen. No. Kippis ja kulaus. Kippis ja kulaus. No tää oli ainakin mauto. No ei tässäkään nyt hirveesti. Pikkusen se yrittää. No seuraava. Pikkusen yrittää. Ei mitään, otetaan. Otetaan lisää. Kuulis vähänkin Helmi. Perhana. Ei nyt oikeesti. Onko meitä huijattu? Pitäis olla heikko vähän freaking hottia ja perhana. Et sulle iskee jo. Vähän. Älä ahmi kaikkia. Jätään nyt toisillekin. Sillä on varmaan pohjalla kaikki. Tai sit me ollaan niin kovin chilihedejä, että vittu ei tunnu missään. Kurkos ne vähän polttaa ja huulis. No, sit kärvistellään ja kuolle. Mitä? Et sulle iskee. Mulle ei. No ei tää nyt niin pahasti kuin olisi olettanut. Mä luulin, että tässä riittäisi tietysti niin kuin yksi miehe. Niin? Ei. Kyllä niin kuin aika monen pettymys. No joo, todellakin. Että onkohan tänne tullut joku huono erä sitten. Että kun kuitenkin pakolla on se One Chip Challenge, mutta on ihan järkyttävä. No, mutta sehän on Karolina Reaperistä. Niin, että on Ghost Pepperistä. Että vai onko se vaan ihan nimen takia? Niin. No. Katoppa siinä. Ravistapa vähän. Pas se kiinni. Niin, että onko siellä pohjalla jotain? Pohjalle jännäkki hyvä. No samalla nämä näyttää. Pettymys. Pitäisikö ottaa pohjalta? Vaikka kello meneekin, mutta eiköhän se haittaa. No, en sitten. Niin. Kato. Kouhastaa pohjamutia. Toivottavaa reaktiota ei löytynyt.
Ei. Jätetään tässä mennä vähän pilalle. Hyvän näköisiä on kyllä. Mutta missä ollaan menty vikoin? Mikä meni vituiksi? No turha on varrottu. Turha on itketty, että vittu tähän tulee. No en mä ainakaan kaksin kerran. Kuljassa on semmonen kiva polte. Onks vaan kissa? No niin, nyt se alkaa tulla. Vähän semmonen kurkko pääsi. Niin, eli tarvii... No niin. Niin. Eli näitä tarvii vaan syö kourallinen. Niin. Otetaan lisää. Tää meni ihan hullutteluksi. No, otan tossa tommosen. Toi näyttää lupaavalle. Kato, nyt tulee pro. Kato, pro. 2. 2. Jep, jep. Aika pettymys kyllä. Mikä tässä tuli? Muistat, kun vedettiin sitä nakaikologiaa? Niin, se oli vähän toinen juttu. Siinä me oltiin kaksen kerran ja oltiin kuolemassa. Mut kato, vuodet vierii, kehitys kehittyy. Niin. Joo. Ghost chili pippuri tortulla lastu. Freaking hot. No, en mä sanois kyllä freaking hotiksi. Kai se riippuu, keltä kysytään. Niin. No, täytyy muuten tuolla maahantuoja, niin täytyy kysyä, että Amerikan tuonnelta, että mitäs juttu tää nyt on. Kai tää katsotaan nössöjen mittapuulla. Niin. Tai aloittajien mittapuulla. Niin. Nössö on ehkä vähän tommonen... Tuhan niin. Jyrkkä ilmaisu. Niin kuin lupavan näköinen pussukka. Mutta ei. Kai meidän pitää ottaa se one sit se, vaikka sekin on jo vittu niin monta vuotta vanha. Niin. Ei se haittaa. Mutta ei täällä perähikiä sellaisia saa, niin sehän on iso ongelma. Mitäs meillä on mennyt? En mä tiedä. Onks meillä mennyt mitään? Onks se kello edes päällä? Oli. Viime sekunnit ja se olisi siinä. Pettymys iso. Mutta hyvin tuossa polttaa. Mutta ei polta ihan sillä, miten oletti. Turhaan on kuolemaa pelätty. Niin. Eikä vattaan tuu reikä. Katsotaan, mitä perse tykkää tästä. Niin. Nyt tällä jälkimainingeilla. Niin, 10. Tässä olisi ollut kiva nähdä sitä kuolema. Se on siinä ja näitä vedettiin sitä aika monta kappaletta. Niin. Ehkä mä kuitenkin otan pikkusen tästä maitoa. Mulla on... Ota vaan siihen lasi. Joo. Mä sanoin, että ei. Sitä maitoa. Niin. Rauhoittuu vettä vähän se. No. Ei välttämättä. Niin. Lupavan näköinen pussi, pelottava pussi. Mutta en mä kyllä sanoisi, että oli se arvosta. Arvasitko mitä? No kerro. Mullahan on yksi hauska lisä tähän. No. Mulla on laktoosi-intoleranssi. Ja sä sanot sen nyt. Tietenkin. Mä olin säästellyt sitä just tähän hetkeen. Onneksi mä en ole samassa olossa sun kanssa. Meillä tulee kiva loppupäivä. Niin. Ihan. Vittuillaakseen kerta kielon päälle. No, sun tuomio. 0-5. Mä sanoisin 2. Mutta kans 2. Muutaman sipsin jälkeen tulee semmonen kiva
kiva polta, mutta sekin on vaan niin hetkellinen. Niin, että taitaa olla vaan kemiallisesti tehty kuitenkin tämä. Mm. No kyllä sä vähän nyt limaat tota. No ehkä, ehkä joo. Mutta ei tee sitä, mitä muut kamat on tehnyt. Ei. Että mä sanoisin, että kannattaa sitä poppamiehelle mennä. Mm. No, ne mitkä ne oli ne habanerosipsit. Niin. Mm. Nekin potki enempi kuin toi. Niin. No, eikö? Sitten teko paketti. Kaksi pinnaa. Täältä kans kaksi. Ei nyt niin kuin. Että annetaan vielä mahdollisuus. Jos. Kyllä noin niin kuin menisi niin kuin tuolla leffan kanssahan noin menisi hyvin. Niin. Mm. Leppasipseinä. Ei. Niin. Mutta ei kyllä, hintalaatu ei kyllä kohtaa. Mitä ne oli? 8 euroa. Niin. Ei mitään. En. Onko se vielä tähän loppuun niin kuin tolle, että niin kuin peukalo ylös vai alas? Täh. Se lähtee alas. En sano mitään. Mutta on kyllä kiva tää. Niin, toi hottimittari. Niin. Mm. Ehkä jos ne on ollut kaapissa liian kauan, niin ne on menettänyt tehonsa. Sekin voi. Niin. No, ei lähdetä spekuloimaan. Ei. No, voisiko se näihin kuviin tunnelmiin ja pettymyksiin? Niin. Joo. Ei mitään. Mm. Kiitos. Kiitos itsellesi. Uusi yritys joku kerta. Mm. Osta vahvempia seuraavalla kerralla. Niin. Mm. Niin, hyvä.